Lämpimästi tervetuloa tähän itsemyötätuntoharjoitukseen. Mun nimi on Anni. Somessa mut tunnetaan nimellä Metsämutsi. Ja tänään me tehdään lyhyt itsemyötätuntoharjoitus. Ja mä suosittelen tätä harjoitusta kaikille pienten lasten vanhemmille ihan siitä syystä, että usein lapsiarjessa me koetaan haasteita, pettymyksiä, vastoinkäymisiä ja miten sä suhtaudut yleensä itseesi silloin, kun sä koet haasteita ja pettymyksiä tai teet virheitä, niin usein me vanhemmat koetaan aika vahvaakin syyllisyyttä tai riittämättömyyden tunnetta. Ja toisinaan on hyvä vähän palauttaa sitä itsemyötätuntoa, ja se on tämän päivän tarkoitus. Aloitetaan tämä harjoitus 5 hengityksellä. Eli hengitetään vähän normaalia syvempään sisään ja keskitytään pitkään uloshengitykseen. Ja voit ihan omassa tahdissa tehdä 5 syvää hengitystä. Sitten sä voit vähän kääntää huomioon sisäänpäin ja tunnustella, miltä sun kehossa tuntuu tällä hetkellä. Ja sä voit tehdä havaintoja, minkälaisia tunteita sieltä nousee. Sitten sä voit vähän tarkkailla sun ajatuksia. Tuleeko niitä paljon vai verkkaisesti vai tuntuuko, että mieli on nyt ihan rauhallinen ja tyyni. Sitten sä voit laittaa käden tähän rinnalle ja sano itsellesi, että tämä mitä koen, se on inhimillistä. Se on ok. Anna itsellesi lupa. Lupa olla tässä levollisuudessa. Näiden tunteiden ja näiden ajatusten kanssa. Ei ole kiire mihinkään. Ei ole epäonnistumista kokea mitään tiettyä tunnetta. Annetaan lupa tunteille. Seuraavaksi sä voit miettiä jotain viimeaikaista haastetta, mitä sulla on ollut, mitä sä oot ehkä läpikäynyt. Tuleeko sulla mieleen mitään tuollaista tilannetta tai sitten teidän arjesta semmoista yleistä tilannetta, missä sä koet haastavia hetkiä. Ja koita kääntyä ajatukseen siitä, että miten sinun paras ystävä kannustaisi sinua näissä haasteissa. Mitä hän sanoisi sulle? Sun paras ystävä. Mitä hän sanoisi sinulle?
Kuuntele tätä sun parhaan ystävän läsnäoloa, kannustusta ja lempeyttä niiden sun haasteiden kohdalla ja tunne se, miltä se tuntuu, se kohtaaminen. Ja voit huokasta syvään pari kertaa. Tää oli tässä tämä harjoitus. Tää oli tämmönen miniharjoitus itsemyötätuntoon. Ja mä annan loppuun teille sellaisen vinkin, että lapsiarjessa niin sä voit käyttää sellaista kysymystä apunasi muutenkin itsemyötätunnon vahvistamiseen, että kun sä koet haastavia hetkiä, niin kysy itseltäsi, että miten paras ystävä vastaisi tähän minulle. Että usein me tarpeettoman ankarasti ajatellaan itsestämme siitä huolimatta, kuinka paljon me ollaan yritetty ja tehty. Kaikki ihmiset tekee virheitä, kukaan ei ole täydellinen. Kiitos.